Joo, muukin on pakko. Mä varasin, mulla on senior tenat on tuolla laukossa. Vetää satana, kun alkaa puntti kostumaan, kun menee boardille satana. Pitää laittaa senior tenat housuihin. No ei, mutta siis se on uskomaton paikka. Et siinä Markku varmaan sulla tahdista niin potkii tyhjää vähän aikaa ennen kuin sä tajuat missä se on. Koska sitä korvettia sitä on se on ihan sairas paikka. Toi Boerille ja meidän piti käydä siellä kentissä radiotarjolla. Ei ne koskaan lähdetä junalla mennä. Sitten on sulla aika pitkä matka. Bussi pääsee. Siinä kato Mäkelän koneen vaihtoautohalli, niin se vittu jää kakkoseksi ihan väkisin, kun sä oot boardilla. Se on jäänyt kakkoseksi koko Niitä on pari turbopis viastaa siellä nurkassa, niin ei se kolaa. on jäänyt kakkoseksi jo pitkään aikaa sitten koko paska. Sä meet töihin, niin enää millään ei ole mitään väliä. Mä sanoinkin duunis vittu, että mä voisin jäädä sinne kerää Hollantiin tulppaaneita. Niin, no ja poltelee heitä. Niin, ja skairaamaan puukenkiä saatana sorvaamaan. Käy siellä Boerilla. Hollannin kanssa sun pitää ottaa tuliaisiksi. Ei saatana. Mutta hyvä, Markku, hieno juttu, että pääsit reissuun. Mä oon ihan fiiliksissä. Siellä saatiin basekaarikin vielä yöllä. Tätä aamuna sitä ajatus ihan topeen touhutaan. 15 gratis valmismatkoja ja 400 € viikonloppuun johonkin lokaaseen. Siinähän se olisi katsotaan kummurin, jos on 125. Niin, se on liian helppoa. Ei siinä mitään. Kuitenkin Pissarmatka, ne on aina niin vaikeita. Vitun vaikeita päästä edes lähtemään. Mutta ei se mitään. Seuraava kerran viikoksi Mallorcalle. Täysihoidolla. Aksemat kädet ylös. Mullakin kun vaihtaa pari, niin se